Huomenta kaikille. Mun nimi on Meri Lappalainen ja mä tosiaan työskentelen Suomen ympäristökeskuksessa tutkijana meriluontoryhmässä. Ja mä oon täällä teille kertomassa tänään Itämeren ekosysteemien tilan arvioinnista semmoisen aika kevyen tietopaketin. No, lähtökohtahan on tietenkin siinä, että kuten on tässä hyvin tullut selväksi, niin merien tila ei ole kauhean hyvä. Ja merien hoidossa pyritään sitten siihen, että se meren tila olisi hyvä. Ja näin sanoo EU:n meristrategiadirektiivi ja nämä samat velvoitteet on kaikilla EU:n valtioilla, joilla on jotain merialueita. Mutta tietenkin, jotta voidaan päättää, että mitä kannattaisi tehdä, niin sitten täytyy ensin tietää tai määrittää se, että ollaanko hyvässä tilassa ja sitten seurata, että mitä muutoksia tulee, kun nämä arviointikierrokset ja toimenpideohjelman suunnitelmat näin, kun menee aina 6 vuoden välein. Joo, ja tässä on tämmöinen havainnekuva siitä, että mitä kaikkia aihepiirejä tässä meren tilan arvioinnissa on. Niitä on 11 kappaletta. Ja osa niistä liittyy siihen suoraan merentilaan, biologinen monimuotoisuus ja sitten kaupallisesti hyödynnettävät kalat ja sitten pohjan koskemattomuus ja ravintoverkko, mutta sitten taas osa on enemmänkin kuvaa sitä ihmistoiminnan aiheuttamaa häiriötä, just rehevöityminen, epäpuhtaudet, roskaantuminen ja kaikenlainen melu ja tulokaslajit lasketaan myös tähän. Ja tämä kuva on nyt tässä esimerkkinä siitä, että tämä on aika monimutkainen ja hierarkkinen systeemi, missä on monta palaa. Ja tuossa on uudestaan noin eri aihealueet. Niin esim. Luonnon monimuotoisuuden aihealueen alla käsitellään merinesäkkäitä, merilintuja, kaloja ja ulappa-elinympäristöjä. Ja sitten tästä mennään vielä tarkemmin sellaiselle lajitasolle. Ja tämä johtuu siitä, että kaikkien EU-maiden pitää pystyä käyttämään tätä samaa rakennelmaa, mutta kaikilla on tietenkin erilaiset meriympäristöt ja eri lajit, että ei Espanjassa mitata samojen kalojen hyvinvointia kuin täällä meillä Suomessa. Ja sitten ihan ensimmäisenä, kun pohditaan, että mitenkäs me tätä tilaa ruvetaan arvioimaan, on tärkeää se, että määritellään, mitä se hyvä tila tarkoittaa. Ja nyt mä haluaisin kysyä, että onko teillä ajatuksia, että millainen meri olisi teistä hyvässä tilassa? Rohkeasti vaan. No varmaan joku semmoinen, missä totta kai perustasoinen monimuotoisuus selviää kaikilla tasoilla sitten. Ei mitään roskaantumista tai muuten pilaantumista millään päästöillä tai liäsillä tai rehevöitymisellä. Joo. Hyvä vastaus. Onko muilla muita ideoita? Joo. Just tuohon mulla oli sellainen, missä ei olisi kaikenlaista sillä ympäristöä. Joo. Niin kauan kuin luonnon pystyy itse kohdelemaan siinä vaiheessa, kun se ei enää pysty luonnon monimuotoisuus vaikuttaa siihen. No, sä oot itse asiassa todella lähellä sitä määritelmää, mitä me käytetään. Meri, voitko toistaa nuo kysymykset tai vastaukset? No, mä nyt en enää ihan edes muista kaikkea, että jospa mä annan sulle vaikka mikin hetkeksi. No yleensä sanotaan, että just tuossa monimuotoisuuden perustilasta ja ettei rehevöitymistä olisi liikaa ja muita sellaisia päästöjen aiheita. Just silleen, että ei ole tosi paljon silleen kaikenlaisia ihmisen aiheuttamia ympäristömyrkkyjä meressä. Niin kauan, että luonto pystyy itse korjaamaan sen tilan siellä, niin se on yleensä aika hyvä lähtökohta. Jep, oikein hyviä vastauksia. Ja tämä vastaus on se, mitä me käytetään. Eli EU-meristrategiadirektiivi ihan sanallisesti määrittää, mitä se hyvä tila tarkoittaa. Eli
vähän lyhennettynä siitä alkuperäisestä tekstistä. Merivedet on puhtaita, terveitä ja tuottavia. Meriympäristön käyttö on kestävää ja turvaa nykyisten ja tulevaisuuden sukupolvien käyttö- ja toimintamahdollisuudet. Eli toisin sanoen meren hyvä tila ei ole sama asia kuin luonnontila, mutta se, että meri on kuitenkin semmoisessa tilassa, että se niin kuin tavallaan käyttö on kestävää. Ja tämäkin johtuu siitä, että tätä määritelmää täytyy sitten kaikkien merivaltioiden käyttää, niin lähdetään samoista lähtökohdista ja arvioinnin tulokset on sitten toivon mukaan vertailukelpoisia. Tässä on nyt vähän, tämä kuva yrittää vähän jäsennellä arvioinnin logiikkaa. Eli jos ajatus on siellä, että täällä on se niin kuin huono tila, mistä ollaan niin kuin monessa suhteessa lähdetty, ja täällä oikealla tämä kuvastaa sitten niin kuin sitä niin kuin viitetilaa, eli käytännössä tämä kuvastaa sitä luonnontilaa, että millainen se niin kuin meriympäristö olisi täysin ilman niin kuin mitään ihmisen vaikutusta. Ja tämä edustaa sitten sitä meidän tavoitetta, eli meren hyvä tila. Et siinä vaiheessa, kun päästään täältä tämän rajan tälle niin kuin puolelle, vasemmalle puolelle, niin sitten ollaan hyvässä tilassa ja sitten tavallaan toimenpiteet on ollut riittäviä. Eikä tarvitse ainakaan enää edes miettiä uusia toimenpiteitä, että usein vaan täytyisi jatkaa niitä edellisiä. Ai niin, ja se vielä, että sitten jos ei päästä tähän hyvään tilaan, niin sitten mitataan kuitenkin sitä, että kuinka kaukana ollaan siitä hyvästä tilasta, että pystytään katsomaan, että ollaanko menossa edes oikeaan suuntaan. Sekin on tärkeä tieto. Ja sitten kun ollaan päätetty, että mitä hyvä tila tarkoittaa ja mitä asioita me halutaan mitata, ja sitten päästään näihin indikaattoreihin. Ja tässä on esimerkkinä ne indikaattorit, joiden avulla me Suomessa mitataan hylkeiden hyvää tilaa, eli sivusaaliskuolleisuus, populaation koko, levinneisyys, lisääntymiskyky ja ravitsemuksen tila, mikä käytännössä tarkoittaa niiden traanin eli rasvakerroksen paksuutta, että onko niillä ollut tarpeeksi syötävää. No, mutta sitten tämä rajanveto ei olekaan niin helppoa kuin aina luulisi. Eli voidaan vaikka mitata minkälaista suureutta tahansa, sanotaan nyt vaikka klorofylliä ja rehevöitymistä kuvastavaa, mutta yleensä ei ole mitään semmoista selkeää pistettä, että tämän puolella se on sitten hyvässä tilassa ja tämän puolella huonossa, vaan se niin kuin muutos on semmoista aika tasasta ja jatkuvaa. Ja perusperiaate on se, että tila on hyvä niin kauan, kun se on turvallisen tai hyväksyttävän matkan päässä siitä viitetilasta, eli käytännöstä luonnontilasta. Ja haitallisten aineiden ja tämmöisten ympäristövahinkojen osalta se raja-arvo voi myös edustaa semmoista hyväksyttävää määrää, menetystä tai vahinkoa. Mutta käytännössä tosiaan tämä johtaa siihen, että meidän täytyy miettiä näitä raja-arvoja, hyvän tilan raja-arvoja aika tapauskohtaisesti. No. Ja tämä kuvastaa sitä, että hyvää tilaa peilataan siihen ympäristön viitetilaan. Et jos tämä on se tila, missä saatetaan olla, niin toi on sitten tavallaan se kaukainen päämäärä, mihin pyritään. Ja tämä on myös tarpeen määritellä, vaikka tätä ei oleteta koskaan välttämättä saavutettavan. Mutta sekään ei ole niin helppoa kuin ehkä voisi luulla, koska kaikista tavallaan hyväksytyin ja semmoinen tieteellisesti robustein tapa olisi ehkä se, että löytyisi joku semmoinen alue, minkä voitaisiin katsoa olevan luonnontilassa. Ja sitten otetaan siitä esimerkki, että okei, no tämmöisessä tilassa tämmöisiä ravinnemääriä täällä on, tämmöisiä happimääriä, tällainen lajisto, mutta Itämeressä ei oikeasti ole kauheasti tämmöisiä alueita, niin tätä on hirveän vaikeaa käyttää tätä menetelmää, mutta on sen sijaan erilaisia kikkoja, jonka avulla tämän voi vähän kiertää. Et joidenkin tekijöiden kanssa meillä on historiallista dataa, ja tämä toimii nimenomaan hyvin tämän näkösyvyyden kanssa, että
näkösyvyys on yksi rehevöitymisen indikaattoreista ja sitä mitataan sekkilevyn avulla. Se on semmoinen valkoinen levy, jota lasketaan narun päässä sinne veteen ja sitten katsotaan, että missä vaiheessa se katoaa näkyvistä ja sitten se kirjataan ylös. Ja tästä meillä on todella hyvin historiallista niin kuin dataa, että se viitearvo siihen on otettu noin 120 vuoden takaa, että ollaan katsottu, että silloin ei ole ollut semmoista maatalouden niin kuin kuormittavaa vaikutusta niin paljon kuin nykyään. Ja sitten varsinainen hyvän tilan arvo tästä viitearvosta on sitten johdettu mallintamisen ja asiantuntija-arvioinnin avulla erikseen joka merialueelle. Ja nyt mä haluaisin taas kysyä teille kysymyksen, että onko jollakulla ajatuksia, että minkä takia se pitää tehdä eri merialueille erikseen? Jos eri merialueiden luonnontila on myöskin erilainen. Vastasitko jo? Niin, Sano vielä vai jos oli se? niin tai silleen, jos luonnontilassa toinen merialalla se näkyy, se on parempi tavallisesti toisessa merialassa puolesta enemmän. Joo, toi on hyvin lähellä, tai oikeastaan aika oikein, että se johtuu siitä, että niin kun, se sekkilevy mittaa vaan sitä, kuinka niin kun läpinäkyvä tai kuinka niin kun syvälle näkee. Se ei suoraan mittaa sitä, että johtuuko se siitä ravinteiden määrästä, mikä aiheuttaa sementumista, vai voiko siinä olla kenties joku muu tekijä. Et eri merialueilla saattaa olla niin kun luonnostaan erilainen se näkösyvyys ja sen takia se hyvän tilan raja-arvokin pitää sitten miettiä erikseen. Sitten on tämä yksi ainokainen esimerkki, jossa me ollaan voitu määrittää se jonkun indikaattorin viitearvo jonkun ihan alueen perusteella. Pelagisten petojen luonnontila, siitä katsottiin esimerkkiä jostain Ruotsinlahdista, että sieltä mentiin vähän katsomaan, että millainen lajien monimuotoisuus siellä on, millainen lajien välinen tasapaino, millainen lisääntyminen, millainen populaatiorakenne. Meillä on satoja indikaattoreita ja sitten taas se yksi, mihin me pystyttiin. Mutta yksi ongelma on siinä kanssa, että se ei johdu vain siitä luonnontilaisten niin kun alueiden puutteesta, vaan se vaatii myös sitä, että dataa on tarpeeksi monelta vuodelta. Et sekkisarjojen kohdalla ei ole ongelmaa, koska siitä nyt on semmoista niin kuin pitkän aikavälin dataa, mutta nämä kalahteisen kanssa se taisi olla niin, että tarvitaan yli 15 vuoden ajalta tätä dataa, muuten täytyy käyttää semmoista vähän heikompaa menetelmää, missä on vähän epävarmemmat tulokset. Ja miksi aikasarjat on tärkeitä? Onko jollakulla joku ajatus? Miten voi käydä, jos me otetaan sen niin kuin luonnontilaisen arvo vain yhdeltä vuodelta ja sitten ollaan sillä, että no niin, tämä on varmasti oikein. Koska eikö siihen vaikuta tosi paljon ne muut olosuhteet, että se voi olla joka vuosi tosi erilaiset, että mitä enemmän vuosia dokumentoidaan, niin sitä luotettavampaa tietoa saadaan. Eli olosuhteet voi olla joka vuosi erilaiset ja täytyy dokumentoida useamman vuoden ajalta. Tämä on täysin oikein, se on just näin. Että kyllähän niissä voi olla luonnostaan heikkoja tai vahvoja ikäkantoja. Ja sen takia täytyy mitata niin kuin useamman vuoden ajalta, että mitenkäs se oikein menee. Ja tämän pohjalta me itse asiassa sitten myös määriteltiin se hyvä tila, koska sit kun meillä oli, silloin kun on ollut selvillä tätä niin kuin luontaista vaihtelua, niin sitten ollaan päätelty, että jos mennään niin kuin huomattavasti sen vaihtelun ulkopuolelle, niin sitten ei olla enää hyvässä tilassa. Sitten on jotain vielä. Ja sitten suurin sallittu kalan saalis. Tämä on semmoinen indikaattori, mihin ei todellakaan ole olemassa mitään luonnontilaista viitearvoa. Tässä kohtaa me ei myöskään kehitetty sitä hyvän tilan raja-arvoa itse, vaan käytetään kansainvälisen merentutkimusneuvoston suosituksia silakan, kilohaili ja turskan kantakohtaisten kalastuskuolevuuden osalta. Ja tämä on sellainen mallintamalla määritetty hyvän tilan raja-arvo, joka perustuu siihen, että kun se kalojen biomassa putoaa tiettyjen pisteiden alapuolelle,
on aika vähentää kalastusta ja antaa kantojen toipua. Ja mä haluaisin vielä sanoa, että nämä on mutuja. Mä en löytänyt silakkakuvaa tähän hätään, että kuvitelkaa, että nämä on silakoita. Joissain tilanteissa se rajanvedon on sitten kuitenkin helpompaa. Et usein niin kuin haitallisten aineiden, esimerkiksi dioksidien kohdalla on jotain terveysvaikutuksia, ja sitten se hyvän tilan raja on vedetty siihen, ja myös tässä niin kuin sen luonnontilaisuuden tai viitearvon niin määrittäminen on helppoa, koska usein voidaan ottaa vaan, että no, luonnontilassa siellä ei ole yhtään näitä. Ja sitten nämä tulee tämmöiset terveyden pohjalta perustuvat raja-arvot usein tulee jostain EU-säädöksistä. Mutta myös liian alhainen pohjalainen happipitoisuus toimii vähän samalla periaatteella, että jos on liian vähän happea pohjalla, niin se on todetusti haitallista paikalliselle eliöyhteisölle, ja hyvän tilan rajaaminen sit siinä silloin, että onko siellä tarpeeksi happea ylläpitämään myös semmoisia vähän niin kuin kasvi- ja eläinyhteisöjen herkempiä lajeja, eikä vaan niitä, jotka sietää vähän paremmin. Sitten joskus tehdään vähän erikoisempia kikkoja, kuten se, että näkösyvyys liittyy suoraan siihen, miten syvällä makrofyytit, eli meillä nuo rakkohaurut ja punalevät voi kasvaa, joten me voidaan käyttää toisen niin indikaattorin raja-arvoja ja tuloksia, niin vaan siirtää ne tähän toiseen. Ja näin tehdään myös tuon eläinplanktonin kanssa, että eläinplanktonin koon ja kokonaispopulaation hyvän tilan arviot tehdään sitten meriveden klorofyllin ja eläinplanktonia syövien kalojen kunnon perusteella, eli sekä niiden eläinplanktonin saalin että saalistajien. Että nämä ruokaverkon osapuolet vaikuttaa sen verran vahvasti toisiinsa, että ollaan katsottu, että voidaan käyttää niitä proxy-arvoina. Eli tässä mä nyt esittelin aika paljon näitä kaikenlaisia kikkoja, mutta sitten tässä on jonkinlainen yhteenveto tästä meriympäristön tilan tuloksista eri merialueilla viime vuodelta. Vihreä tuossa kuvaisessa meinaa hyvää tilaa, harmaa huonoa ja vaalea tuntematonta. Ja nisäkkäiden ja lintujen ja kalojen osalta on vähän vaihtelevia tuloksia. Harmaa hylkeillä menee hyvin ja norpat pärjää pohjoisessa, mutta ei oikein etelässä. Osittain sen takia, että jäätalvet on ollut aika heikkoja viime aikoina. Ja suurin osa merilinnuista on ihan hyvässä tilassa johtuen siitä, että monia ympäristömyrkkyjä on pystytty vähentämään, mutta tietyt saaristolinnut vähentyy edelleen. Rannikkokalojen osalta on epävarmuutta, koska meillä ei ole kovin paljon seuranta-aineistoa, että me ei ole käytetty tätä Ruotsin menetelmää. Ahvenella menee hyvin, mutta Meren kuha ja Perämeren jäljellä olevat vaellussijat on edelleen aika huonossa kunnossa, eli taas vähän niin kuin vaihtelua. Voitte ajatella, että ahven kyllä pärjää melkein missä vaan. Ulappa-ekosysteemi, no siitä nyt ei ole kauheasti hyviä tuloksia, että se on heikossa tilassa sekä avomerellä että rannikolla. Heikkoa näköisyyttä, sinilevää, liikaa klorofylliä. Uimanlaatu on ollut hyvä, ainakin Suomenlahden ulkopuolella. Kaupallisia kalakantoja. Niitä kalastetaan pääasiassa liikaa. Perämeren lohet on ilmeisesti ihan ok. Ja ravintoverkko on Pohjanlahdella paremmassa kunnossa kuin sitten muualla. Merenpohjan ympäristöä heikentää myös rehevöityminen ja Suomenlahden syvillä pohjilla on sitten hapettomuutta ja myös vähän saastuneet sedimenttejä. Joo, ihmisvaikutukset. Vieraslajien osalta melkein kaikki indikaattorit osoittaa huonoa tilaa. Siellähän ne leviää ja runsastuu ja yleensä tulee ainakin 1 tai 2 uutta. Ja se niin kuin yksinään, että tulee yksikin uusi vieraslaji, niin se riittää jo sitten olemaan semmoinen huonon tilan merkki, että siinä on semmoinen kyllä tai ei systeemi käytössä. Yritetään estää uusien lajien saapumista. On myös ollut jotain kokeiluja siihen, että voisiko esim. Noita villasaksia-rapuja sieltä imuroida pois, mutta mä en itse asiassa tiedä, että miten nämä on edistynyt, että niissä oli ollut vähän ongelmia. Rehevöityminen, se on se haamu, kummittelee Itämeren yllä. Valumelta tulee paljon kuormitusta, mikä ei ole pari vuosikymmeneen hirveästi laskenut. Ja nyt pitäisi siis todella pureutua siihen maa- ja metsätalouden hajakuormitukseen. Merenpohjat voi kuitenkin Pohjanlahdella vähän paremmin ja merenkurkun ulkosaaristossa.
Ympäristömyrkkyjä aika hyvin on onnistuttu vähentämään, vaikka monet niistä on sitten kuitenkin aika sitkeitä, että ne kertyy sitten sedimenttiin tai sitten ravintoketjussa sitten korkeimmille trofiatasoille. Hydrografian osalta voidaan sanoa, että ainakaan kaikenlaiset sillat ja laiturit ja aallonmurtajat ei ole liikaa heikentänyt pohjien tilaa. Tässähän nyt ei ole mukana minkäänlaista tuulimyllyä eikä niitä ole sinne myöskään rakennettu, että katsotaan sitten, että sen jälkeen melua on liikaa eteläisillä merialueilla ja se melutilanne on myös vähentunut. Roskaindikaattori on uusi ja siitä ei ole kauhean, se ei ole kauhean käyttökelpoinen indikaattori vielä, mutta yleisesti voi sanoa, että roskaantuminen on kyllä vähentynyt. No, vähän merkkejä paremmasta. Viime arviointiin verrattuna ei ole hirveästi muutosta parempaa, mutta pidemmällä aikavälillä kun katsoo, niin on näkyvissä hidasta positiivista kehitystä ja ympäristömyrkyt ja roskat on tosiaan vähentynyt ja merikotkat ja hylkeet on kuitenkin siellä niin kuin pitkällä tähtäimellä toipunut aika hyvin niistä pohjamodista, missä ne oli aikanaan. Meillä ei tehdä pohjan troolausta. Mun mielestä pitää olla välillä kiitollinen siitä, että mitä ongelmia meillä ei ole. Että joillain niin kun merialueilla hyvinkin tehdään sitä, että vedetään kalaverkkoja pitkin pohjaa ja tuhotaan sitä pitkältä alueelta. Et meillä ei ole tehty sitä. Ja vaikka tämä rehevöitymisen tilanne vaikuttaa usein vähän epätoivoiselta, niin kuitenkin siihen pitää panostaa tosissaan, koska on niin kun monissa tutkimuksissa saatu viitteitä, että jos sitä oikeasti tehdään, niin sit sillä voidaan odottaa hyviä tuloksia. Et vaikka se tosiaan se syvän teidän ravinnevarasto onkin edelleen siellä, niin maalta tulevan kuormituksen vähentämisellä on merkitystä. Joo, ja tässä on jotain yhteenvetoa tästä kaikesta, mitä mä sanoin. Olisi ehkä voinut valita toisen tekstin värin, mutta toivottavasti näette. Ja mä voisin sitten vastata kysymyksiin. Sä mainitsit äsken tuosta ulappaekosysteemistä, niin minkälainen se on? Siis ulappa koskee sitä niin kuin vesipatsasta. Eli ei sitä niin kuin meren pohjaa, vaan sitä niin kuin vesipatsasta, missä elää pääasiassa niin kuin kaloja ja sitten erilaista planktonia. Et se käsitellään omana niin kuin systeeminään. Eli esimerkiksi Pääminnessä Storfjärden, niin se on ulappa-ekosysteemi. Joo, kysy vaan. Mulla olisi toinen kysymys siitä, että niin kun, jos silleen Itämeri on, niin kun, että silloin on ollut sitä kerrostunut silleen tosi kauan jo, niin ollaanko havaittu mitään silleen, että kun silleen pohjalla on se havettomuus on vähentynyt, niin onko siellä niin kun tietyt lajit jotenkin silleen selvinnyt paremmin kuin muut, että niin kun, onko siellä enemmän lajeja, jotka vaikka selviytyy ilman sitä, selviytyy vähemmällä hapen määrällä? No ainakin mä voisin sanoa nyt heti, että toi Marentselleria on sellainen laji, mikä pärjää todella hyvin noilla, niin kuin, tai paljon paremmin kuin monet muut noilla vähän hapettomilla pohjilla. Et se on itse asiassa myös vieraslaji, mutta se on yksi niistä, minkä ei ainakaan tällä hetkellä katsota aiheuttavan niin kuin heikentävän elinympäristö, ja se pikemminkin vähän pystyy hapettaa semmoisia puolikuntoisia pohjia, koska se on iso ja pystyy kaivautumaan sen sedimenttiin paremmin kuin esim. Merikotkat. Että voisin tämän monisukasmadon tässä mainita. Oletteko te tutkinut niin, miten nämä Voisiko toista mikkiä sitten? Joo. Oletteko te niinku tutkinut sitä, kun tuossa äskeisessä esityksessä puhuttiin niistä niinku suolapulsseista tuolta valtamereltä? Oletteko te tutkinut, miten ne niinku vaikuttaa siihen meren hyvinvointiin? Joo, mä en ole tässä asiantuntija, että varmaan mua edellinen olisi ollut vähän parempi tähän vastaamaan, mutta onhan sitä tosiaan tutkittu ja siinähän on se, että se suolapulssi tavallaan mun käsittääkseni, mun ymmärryksen mukaan se niin kuin väliaikaisesti parantaa sitä pohjan tilaa, mutta sitten kun siellä on se massa, siellä semmoista heikkoa huonokuntoista vettä, ravinnepitoista vähähaappista vettä, niin sitten se suolapulssi työntää sitä vähän niin kuin eteenpäin. Et
monesti niin kun Selkämeri on tähän asti ollut paremmassa kunnossa kuin monet muut merialueet osittain siksi, että se niin kun tavallaan ravinnevelka sieltä ei ole niin kun tullut sinne alueelle. Mutta nyt on vähän viitteitä, että suolapulssit saattaisi olla vähitellen työntämässä sitä sieltä niin kun salmien läpi Selkämerelle. Mulla olisi yksi kysymys. Joo. Miten me voidaan kohdata tämmöisiä niin lajien välisiä ongelmia, kun esimerkiksi mainitsit, että toi merikotka on nyt palannut vähän sen taantumisen jälkeen terveelliseen tilaan, mutta tuntuu, että se on ainakin jotenkin nyt vaikuttanut esimerkiksi haakkapopulaatioiden laskemiseen. Totta kai siinä on ollut muitakin tekijöitä, mutta miten tämmöinen tasapainotila pystyisi parhaiten niin löytää, kun yhden lajin menestyminen saattaa vaikuttaa sitten toiseen huonosti? Okei, hyvä kysymys. Mä en ihan suoraan osaa tähän vastata, että mä en itse ole laatimassa näitä toimenpideohjelmia, mutta periaatteessa voisi suunnata niin kun toimenpiteitä enemmän sitten suosimaan niitä kilpailun takia heikommin pärjääviä lajeja. Ja sitten on myös esitetty semmoista, niin kun, että tiettyjä lajeja ruvettaisiin sitten niin kun taas metsästämään, mutta mä oon ymmärtänyt, että tämä on aika semmoinen, siitä on oltu montaa mieltä, että se ei ole kauhean semmoinen, niin kuin, mikä se termi nyt on, konfliktivapaa. Siitä ei olla yksimielisiä, että kannattaisiko näin tehdä. Voisi kysyä silleen niistä indikaattoreista, että jos sitä vaikkapa veden lämmintä silleen tutkitaan samalla menetelmällä niin vaikkapa 100 vuotta, niin sitten jos vaikka kehitetään parempi tapa mitata sitä, niin onko silleen, että sitä ei voi käyttää, koska sitten sitä ei voi vertailla edellisiin silleen mittaustuloksiin? No, mehän ei mitata esimerkiksi rehevöitymistä vain yhdellä indikaattorilla, että jos kehitettäisiin mä sanoisin, että jos kehitettäisiin parempi menetelmä sen veden niin kun, näkösyvyyden tutkimiseksi, niin sitten sieltä varmaan käytettäisiin kuitenkin samaa indikaattoria, mutta sitten se niin kun, skaalattaisiin silleen, että ne on vertailukelpoisia ne tulokset, että kyllähän sen pystyy tekemään. Tuleeko muita kysymyksiä? Silloin kun määrittelijöiden olisi viitetilaa Silloin kun te määritätte niin kuin jonkin ekosysteemin viitetilaa, niin kuinka isosta niin kuin alueesta niin kuin puhutaan, että olisi niin kuin luonnontilasta aluetta, jos pystyy selittämään? Joo, se tosiaan taas riippuu vähän tilanteesta, että nämä lahdet niin kuin katsottiin käyttökelpoisiksi alueiksi ja nehän on melko semmoisia pieniä ja suljettuja alueita, mutta tähän ei ole niin kuin semmoista mitään yksiselitteistä tapausta, että tosiaan niin kuin nämä niin kuin, näkösyvyydetkin, kyllähän ne otetaan niin kuin useammalta niin kuin pisteeltä ne tulokset, mutta se pitää taas jokaisen kanssa niin kuin määritellä erikseen, että mikä niin kuin on sellainen tarpeeksi paljon. Että se on se ikuisuusongelma näissä tämmöisissä seurannoissa, että mitä enemmän tekee seurantaa, se parempaa dataa saa, mutta sitten taas se maksaa paljon enemmän, että meidän täytyy optimoida ne. No, jos muita kysymyksiä ei tule, niin haluaisin kiittää Merja oikein paljon tästä esityksestä ja tarjoa sullekin samanlaisen asepaketin. Kiitoksia. Kiitos teille, että olitte tosi hyvä yleisö ja tuli paljon hyviä kysymyksiä.